Oh my god, kukaan ei varmaan osta mua. Me ehkä sinne, kun mä kuulin Googlesta viimeksi jostain tallista, missä ei ratsasteta, niin siellä oli joku myytävä hevonen. Wow. Siellä on oikeesti. Moi, olitko sinä ostaja? Olen. Mistä ovio? Juu, olen. Sä voisit mennä hankkia sen, mutta se maksaa 6 tonnia. Siinä. Kiitos. Hihihihihihi. Sä oot mun. Kukaan ei tiedä. Mä vien sut yrityyn. Jannertalle. Mut sielläkään ei ratsasta. Sä saat mennä sinne omin päin. Mä en taju, miksi se myi mut. Miten lapset saa maitoa? Oi Nyt vaan tähän autoon. Noniin, löydettiin ihmet. Eli Niihamon talli. Rakkaudesta hevosiin. Täällä ei ole nähtävästi vielä mitään. Onko tätä vasta rakentamasta? Ainakin löytyy joka hevonen. Täällä ei ole ketään muuta. Rybra, tulepas. Mitäs tää